Jodi, se rämpittää moro. Striimaillaan ensimmäisen kerran tätä New Pokemon Snappia. Tuntuu tosi tyhmälle sanoa toi New tohon noin, mutta joo, varmaan sanon jatkossa tätä vaan Snapiksi tai joku variantti, mutta toi New tossa vähän aina haiskahtaa tai kuulostaa tyhmälle kaikille Nintendo-veen peleillä, mihin ne ikinä ton New sitten tunkeekin. Mutta tää tosiaan tuli joskus 3-4 viikkoa takaperin tai jotain sinne päin. Voi olla, että on vähän enemmänkin. Aika menee kummallisesti. Ja mä oon tän itse pelannut läpi jo. Ja tää on tää mun läpimenty save mulla käytössä. Ja mä mietin, että teenkö mä tästä sarjan silleen, että me pelataan tämä läpi. Vai tehdäänkö tämmöstä, että sitten kun mulla on aika pitkälti kaikki jutut unlockattu, niin sitten vähän tehdään enemmän tämmöstä esittelyä, eikä vaan semmosia ensifiilisjuttuja. Ja tuolla hieman kyselin muilta kiinnostuneilta, että miten tehdään, ja lopputuloksena on sitten niin, että tää on tosiaan tää läpimenty save, ja me käydään, kun hypätään tonne researchin puolelle, niin täällähän näitä kenttiä on aika monenlaista. Aika paljon enemmän löytyy kuin tosta Snap 1:stä, ja sitten näiden alta löytyy vielä niiden kenttävariaatioita. Ja täällä on tää Florio Nature Park, tää ensimmäinen kenttä tässä pelissä. Niin tämän päivän striimin tarkoitus on käydä tämä silleen ihan kauttaaltaan läpi, ja sitten seuraavassa striimissä seuraava alue ja näin poispäin. Niin ellei siellä ole joku semmoinen alue, missä ei niitä variantteja juuri löydy, niin voi olla, että sitten tulee johonkin striimiin tai video, jos katsotte YouTuben puolella, silleen, että siinä on yhdistettynä kaksi. Mutta tässä Florio Nature Parkissa on useampi variantti. Entäs Lus, kyllä jo alkoi heti hyvin, tai enkuks lukeminen. Green Park, see Pokemon up close, enter natural habitat. Sinnehän me mennään. Täältä löytyy päivä, yö ja Illumina Spot. Ja mä en nyt tämän pelin juonesta ala pahemmin keskustelemaan tämän sarjan aikana, että mikäli se kiinnostaa, niin sitten kannattaa pelata peli itse läpi tai mennä katsomaan tuota lasunstriimiä, koska siellä näkyy se itse juoni. Mutta en ala nyt avaamaan ihan hulluna, että mitä meinaa Illumina, Pokemonit ja muut tässä näin. Mutta me lähdetään ekaksi tonne Park Day. Ja tässä näkyy, että näitä on useampaa eri leveliä. Ja se oli selitetty silleen pelin sisäisesti, että sitten kun sä oot mennyt useamman kerran sen alueen läpi, niin ne alueen Pokemonit niinku tottuu siihen, että siellä kulkee ihmisiä. Ja sitten ne tulee niinku helpommin siihen lähelle, eikä lähde saman tien karkuun, jos ne näkee sut. Niin me mennään nyt tuohon level 1, joka tarkoittaa sitä, että ne on sitten vähän arempia, mutta siinäkin saa vähän erilaista fiilistä sitten, ja näkee vähän, että miten tämä alkaa, ja miten ne eri levelit sitten muuttuu toisistaan. Ja mä en nyt muutaman päivän tätä pelannut, katsotaan muistanko kuinka hyvin tai huonosti näppäimet. Joo, tuollahan, tuossa tosta löytyy zoomia, tässä jätettiin yksi Vivilloni, ja mulla on se tuommoinen erikois, sieltä kaverit tulee, että tattaa tällä hetkellä 3 kuvaa kerrallaan, kun mä painan tuota kuvausnäppäintä, että mulla on sitten niinku isompi mahisosuus siihen oikeaan freimiin siitä Pokemonista, kun, no niin, siellä on hyvä esimerkki, että en osunut sitten kuitenkaan, kun ne on tekemässä juttuja. Ja nämä eri työkalut, mä voin hyvin selittää tämän ensimmäisen levelin aikana, että voidaan heittää omenoita, jolla voi sitten bonkautella tyyppejä, sit tulee jonkinlaisia reaktioita, tai sitten ne voi ihan tolleen tosta noin syödä sen. Katsotaan, sieltä lähti omena, oikean puoleen kaveri sai sen. Sitten meillä löytyy tämmönen skannaustyökalu, jolla pystyy löytämään täältä maastosta jotain. Esimerkiksi tossa on tommonen, niin nyt sitä skannataan, niin että onko joku Pokemon nämä tästä rillautellut nämä omenat. Se on niinku näin tämmösiä vihjeitä, että mitä siellä alueella pystyy tekemään. Ja älkää ihmetelkö, jos mä otan ihan älyttömästi kuvia tämän ekan kerroksen aikana. Mä yritän samalla selittää näitä mekaniikkoja. Ja sitten myös jotkut Pokemonit reagoi tähän skannaukseen. Että esimerkiksi sähköpokemonit tykkää tästä, kun tommonen sähköpulssi menee. Ja jotkut
jotkut ruohopokemot esimerkiksi saattaa säikähtää tuota sähköpulssia, niin ne sitten lähtee pois. Että se riippuu vähän tilanteesta, että kannattaa aina välillä kokeilla, että minkälaisen reaktion saa miltäkin aina. Sitten on näitä tämmöisiä lumina tai illumina, tämmöisiä orbeja, millä pystyy laittamaan pokemonit kiiltämään. Ja joskus, no ainakin sitten tulee tämmöinen hassu efekti, ja joskus se vaikuttaa myös siihen, että miten ne käyttäytyy. Että jos jollain on vähän tämmöistä low energy meininkiä, mutta jos sen heittää tuommoisen lumina orbin, niin se alkaa sitten esimerkiksi juoksemaan. Tuo näkyy yksi tommonen yllätysjuttu, mikä ei täällä ihan ensimmäisellä pelikerralla näy, vaan vasta vähän myöhemmin. Otetaan siitä vähän huonoa kuvaa, mutta... ja sitten on tommosia kukkia, mikä tuossa aikaisemmin näkyy tuolla nurkan takana, että niihin kun heittää näitä lumina-orbeja, niin yleensä niiden kukkien viereen sitten spawnaa pokemoneja, tai sitten jos siinä on vaikka monta semmoista kukkaa vierekkäin, jos sä heität niihin kaikkiin, että se kaikki niihin tulee ne valot päälle, niin sitten siitä yleensä myös tulee joku eventti. Tätä on semmoinen juttujen unlokkaustyökalu. Ja sitten just tää perusomenameininki katsottiinkin jo. Ja viimeisenä, ja voi olla, että jotain alkaa instana ärsyttää, mitä alkaa soittamaan tämmönen jätskiauto teemobiisi, jolla esimerkiksi siinä vanhassa Pokemon Snapissa sai se Snorlaksen hereille ja se alkoi sitten tanssimaan. Et jotkut Pokemonit tykkää, kun toi musiikki soi, et ne ei niinku muuten vaikka tuu esimerkiksi maan alta pinnalle ollenkaan, tai niinku jotain muuta vastaavaa, ja toi Taillow alkaa tossa jammailemaan, kun tota musiikkia soittaa. Mutta jos painaa uudestaan tuota R-ää sieltä sopivasti yritetään röyttää sitä samaan aikaan, kun puhutaan, niin niin ton voi keskeyttää painamalla R-ää, jos tote ei niinku jaksa koko ajan kuunnella, niin sen saa sitten niinku pysäytettyä nopeammin. Ja tossa näkyy esimerkiksi toi, mitä mä äsken puhuin, että alkaa tulee vähän kiiltämään, kun siihen täräyttää ton Lumina Orbin, niin jotkut jutut unlokkaantuu tuota kautta. Siinä on Florgesi. Mä en muista ihan tarkalleen, että kuinka monta Pokemonia tässä niin kuin kauttaaltaan oli tässä New Pokemon Snapissa, mutta on täällä aika hyvä kattaus kaikkia genejä, ettei ole vaan sille, että on ladattu täyteen ykkösgenejä tai kasigenejä, että löytyy ihan hyvin sekasina. Varmaan joistain generaatiosta löytyy niin kuin varmasti vähemmän kuin muista, mutta näin yleisesti ottaen on ihan tyytyväinen siihen, että millaisen satsin ne tähän otti. Ja sitten tuon Pokemon Snap 1 tyyliin tähän valkataan jokaisesta Pokemonista yksi kuva tuolle professorille analysoitavaksi. Ja siitä sitten tuli lisäpisteitä, jos se on niin kuin mahdollisimman isona ja mahdollisimman keskellä ruutua ja näin, että jos on ammattikuvaaja tai opiskellut tai harjoitellut sitä kuitenkin niin kuin jollain tasolla, niin se, että Pokemon on järkyttävän isolla keskellä ruutua, ei ole näin kuvauksellisesti ehkä niin kuin paras mahdollinen, mutta näin videopelin mittapuilla ymmärrän kyllä, että minkä takia noin on tehty. Voisi olla varmaan tosi vaikea saada tehtyä se niin, että se osaisi miettiä sitä niin kuin eri rajaustyylejä tai noita syvyyksiä ja muuta, että en mäkään valokuvaamisesta ihan älyttömästi tiedä, mutta oon mä sitä kuitenkin opiskellut pikkasen. Ja ennen kuin mä valkkaan tän, niin tossa näkyy vielä tossa oikealla, jos ei oo tämän pelin mekaniikat tuttuja, niin tossa näkyy, että Fotosteikken meillä on yhden tähän tätä Vivillonia 3 kappaletta, ja noita muita tähtiä ei oo yhtään. Ne tarkoittaa, että noita eri käyttäytymisiä näillä Pokemonilla. Tuossa on esimerkki, että meillä on tästä Grookista, nämä on 2 tähden kuvia, ja tämä on 1 tähden kuva. Vähän huono esimerkki tässä tapauksessa, mutta esimerkiksi tuossa toi compare picture, mikä tuossa näkyy tuossa vasemmalla, niin toi on esimerkiksi toi Grooki syö, niin se on 2 tähden actioni, ja sitten se on nukkumassa on 1 tähden actioni. Et jos se tekee jotain tosi hurjaa, että ne tappelee keskenään tai ampuu jotain fireblasteja jonnekin pitkin poikin, niin ne on sitten 3 tai 4 tähden interactioneita. Että jokaisesta Pokemonista saa 4 erilaista kuvaa talteen verrattuna siihen, että tuossa alkuperäisessä Pokemon Snapissa oli tosi monta eri tapaa ottaa Pikachusta kuva.
mutta se Pikachu, joka oli sen Artikunon kyydissä siellä jääluolassa, oli muistaakseni se, mistä sai aina eniten Pikachun pisteitä. Niin ei ole semmoista, että on vaan yksi hyvä kuva yhdestä Pokemonista koko pelissä, niin toi on sitä varten tehty mekaniikka. Mä tykkään siitä, että ei tarvi niinku vaan ottaa aina sitä tiettyä. Että oli aluksi tosi epäintuitiivinen toi tähditys, tottunut aina, että isompi tähti on se, että kuinka hyvä se on. Joo, tossa toi on niinku ihan samaa mieltä, että mä ymmärrän sen, että on 4 tuommoista eri ränkkiä, mutta olisi ne voinut olla oikeasti vaan niinku rank 1, rank 2. Se, että se on niinku tähditetty, niin on mullakin niinku defaulttina mielessä, että niin, totta kaihan toi 2 tähän on huonompi kuin 4, mutta se on vaan yksinkertaisesti eri kuva, ei että se on huonompi tai parempi. Et joo, mä näin monia videoita silloin julkaisussa, että niin kuin monet ihmetteli, että miksi mä saan koko ajan näin huonon tähtisiä kuvia, niin se johtuu tuosta ranking-systeemistä. Ja tästä mulla oli näköjään noin kaikki eri. Et ei ihmetellä yhtään, jos tästä tai tällä ekalla kierroksella ei tullut niin kuin oikeasti yhtään kovin näyttävää kuvaa. Mä lähinnä halusin selittää noin pelimekaniikat nyt olla myöhemmillä kierroksilla. Tää on itse asiassa aika kiva. Myöhemmillä kierroksilla mä voin sitten keskittyä enemmän siihen kuvaamiseen. Ja jos sitten on jotain semmosia Pokemon interactioneita, niin mitä te tiedätte, mitä mulla on mennyt ohi, niin voidaan sitten niitäkin käydä metsästämässä. Ja siinä se Birb on nyt nättisesti keskellä. Ja Comfy, se on vaikka toi. Ja Florgexalta otetaan vaikka toi. Just common behavior, uncommon, rare ja super rare. Joo, niinku toi olisi kuvastanut sitä paljon paremmin kuin se, että tämä on 3 tähden behavior. Tämmöiset tähdytysjutus mua hämää eniten se, että 5 tähden ei ole olemassa. Koska jos jossain käytetään tähtiä, niin se on yleensä 1-5. Niin tuntuu hassulle, että sit puuttuu se 5. Ja näitä ränkkäyskategorioita, mistä nämä Pokemonit saa pisteitä, mä nyt selitän tämän ekan kohdalla näitä, niin ei tarvi sitten jokaisen kohdalla näitä käydä läpi. Siinä on pose, size, direction, placement, other Pokemon ja background, jos siellä on jotain spessua. Katsotaan, se on lentämässä, ihan kiva pose ilmeisesti. Koon puolesta, ne on sen edes selittänyt noita muita, mutta toi koko taisi mennä muistaakseni 2000 asti, että toi Vivillon on tossa vasemmalla niin kuin melkein maksimi koko, mitä pystyy saamaan. Toi direction meni muistaakseni 1000 asti, placementin puolella taas on sama juttu. Ja toi other Pokemon on tommonen tosi pieni bonus, jos siellä näkyy edes jotain muita Pokemoneja, että ei tarvi olla se sama, niin kuin tuossa Snap 1:ssä se yksi parhaimmista kuvista tai paras kuva siinä pelissä oli se, missä oli joku 11 Charmanderia survattu niin kuin metrin sisälle, niin tässä siitäkin saa pisteitä, että siellä näkyy muita Pokemoneja. Ei tarvi olla vaan kasa Vivilloneja. Ja erittäin todennäköisesti mikään näistä ei nyt sitten tule olemaan parempi, paitsi niin kuin joltain näistä eri luokituksista. Ja heti kun pääsin sanomaan, niin tämä aika mun mielestä paljon pienemmin näkyvä, mutta otetaan se silti. Saatiin ainakin jostain parempi kuva. Mutta nyt mä pistän näihin loppuihin sitten ton nopeutuksen päälle, niin päästään ottaa enemmän kuvia. Meillä on aika monta. Okei, tää emolka-kuva. Tää oli kans semmonen, mitä mä en ollut ennen nähnyt, että se oli tuossa kiven nurkalla. Ennäköjään tommonen 3 tähän interactioni puuttuu vielä siltä. Niin saatiin paha ainakin näköjään jopa 2 parempi kuva. En olettanut, että saatiin niinku yhtään mistään mitään parempia kuvia tällä ensimmäisellä kierroksella. Ja te Florgeskin oli niinku olevinaan parempi. No, kiva juttu. Nää on tosi samannäköisiä kaikki. Mutta ihan eri interaction kyllä selkeästikin. Ja research level on maksimi, mutta no, expahan sieltä sitten kuitenkin on tulevina. Ja tää on tämmönen, millä pystyy sitten vielä highscore-juttuja kisailemaan,
että siinä kohtaa, kun on mennyt tuon pelin läpi kertaalleen, niin sulle aukeaa tommonen course score, että kuinka hyvät pisteet sä sait yhden runin aikana siitä alueesta, niin tollakin voi mennä rankingeihin kisailemaan, että kuinka hyvät kuvat sä onnistut saamaan yhdellä kierroksella. Mun mielestä ihan niin kuin kiva, että tommonen on lisäksi. En ole vielä ihan hirveästi yrittänyt saada yhdellä kierroksella mitään ihan superälyttömiä pisteitä. Ja tehdään vaikka sitten niin, että mennään käymään se level 1 yöversio myös, koska sehän on meillä auki ennen kuin me mennään siihen päivä kakkoseen, jos mä muistan oikein. Tai käydään ainakin tälleen vuorotellen nää läpi. Ja tässä on näköjään, näitä oli vähän vähemmän näitä variantteja, mutta mennään tuohon ykköseen. Ja se, että onko se sulla sitten level 3 vai max, niin sille ei ollut, jos mä ymmärsin oikein, sille on mitään väliä. Se max on vaan se, että olet saanut tarpeeksi pisteitä tästä kentästä, onneksi olkoon. Että se ei ole niin sanotusti level 4, vaan se on vaan, että no niin, nyt tää kenttä on suoritettu tyyppisesti. Että tuosta päiväversiosta on 3 ja tästä yöversiosta on 2 ja sitten on se Illumina Spot, josta löytyy myös muutama variantti. En muista nyt ulkoa, että kuinka monta. Katsotaan, siellä on nyt Poufalanteen nukkumassa. Mä en ole näistä vielä ihan älyttömän hyviä kuvia sanonut, kun zoomaa, niin se ei mahu tohon. Ja unzoomattuna se on sitten niinku vähän liian kaukana. Pitäisi löytää joku semmonen hyvä välimalli. Tuolla toi Skorbani juoksentelee. Sinne menee pitkiot. Katsotaan, jääkö se tonne. Skorbani jäi tonne piiloon. Taas siitä yksi kuva sieltä. Otetaan nyt Bowfalantistakin yksi, että, tai kolme tässä tapauksessa. Niin siitä saa niitä pisteitä lisää, kun ottaa maansa monesta Pokemonista kuvia. Tankrautti lähtee sieltä hyppimään. Morjes. Se ei, muistaakseni jo se ihan hirveästi tykännyt, että siihen teki tuon pulssijutun. Caterpie siinä ihmettelee. Ja Murkrow lähtee. Otetaan sitten tää yksi kuva. Ja tää taitaa olla tää sama. Ei kun tää oli toi kasvin skanni. Joo, eli siihen kun heittää, niin se kiiluu pikkasen paremmin. Sieltä tuli Pinsir paikalle. Teräytäis vaikka omenalle, niin siitä saa ehkä eri interactionin. Ja täällä on Torterra ja iso läjä. Nää on oikein kivan näköisiä, kun yks mun lemppari Pokemoneista ikinä, niin hauska, että se pääs tänne. Et on aika monta mun suosikkia, mitkä ei taida olla tässä pelissä ollenkaan, mutta enpä mä olettanutkaan, että joka ikinä tänne mahtuu mitenkään. Mutta graafiselta tyyliltä mä kyllä tykkään tosi paljon tästä, miltä tää peli näyttää, että ei nyt voi sanoa, että joku hienomman näköinen peli, mitä on pelannut ikinä, mutta sillä, että Pokemonit ei ole näyttänyt niin kuin näin hienoille luonnossa koskaan. No, kappas, sehän lähti liikenteeseen. Siellä on Hoothootti, siellä on Bidoofeilla menossa Padon rakennusprojekti, joka valmistuu tässä, kun mennään pidemmälle tässä kentässä. Siellä on vähän ankkuleita, heitetään niille vähän, no ne ihan hirveästi kiinnostunut. Kurkataan, oliko. Joo, tuolla on muutama kaveri nukkumassa, niin taas niistä muutamat kuvat. Ei näköjään omppoa, ei niin paljon kiinnostunut, että olisi jaksanut herätä. Ja siellä on Hoothootti. Napataan siitä tommonen sarja talteen. Ja joo, tuolla on tulos toi yksi pinsiri myös, niin saadaan sit vähän erilainen. Katsotaan, mä en ole tätä musiikkia soittanut vielä hirveästi, niin. Mut joo, sillä oli safkat menossa. Älä jäänyt auton alle, hyvä mies. Noni, hyvä. Siellä on Hoothootti. Ja mulla on enää 6 kuvaa jäljellä, joten mennään nyt ihan rauhassa tonne kentän loppuun asti. Tässä on myös semmosia missioneja, kuten esimerkiksi muista, että täällä Hoothootilla oli, että yritä saada kuva, jossa se molemmat jalat näkyy, kun se yleensä seisoo vaan yhdellä jalalla, niin sen täytyy sitten heittää omena tai soittaa musiikkia tai muuta silleen, että se näyttää sen toisen jalan. Että ne on niin tommosia missioneja, joista sitten tulee, että vau, sait suoritettua sen, onneksi olkoon, tai jotain tällaista. Sieltä saadaan ihan kiva kuva Vespiqueenistä, kun heitettiin noihin kukkiin noita valoja päälle.
Niin mä en ole niitä questejä tietenkään kaikkia suorittanut vielä. Osa niistä on jopa aika kryptisiä. Ja tuossa on tuo maali, niin mä nyt nappaan tämän Vespa Queenin tosta, niin siinä kohtaa, kun filmi loppuu, niin kenttä loppuu, mutta me nyt oltiinkin tuossa kentän lopussa muutenkin. Niin en ole vielä tutkinut, miten ne tehdään ne kaikki questit tai missionit, tai miskä niitä kutsutaan tässä pelissä. Että osa niistä on, että osut vahingossa niihin, että ota kuva siitä, kun se nukkuu, ja no, sitten kun se nukkuu, niin sieltä tulee, mutta jotkut pitää vähän siellä niinku beitata itse ulos niistä ne interaktionit. Ja sitten Scorbanista me ei kyllä mitään tosi hienoa saatu. Otetaan toi. Parempi se on kuitenkin ottaa joku, siellä on hieno pidufikuva. Ei me kyllä sille pärjätä varmaan mitenkään. Otetaan toi. Bofalantti. Saatiin kuitenkin ihan kivasti tuon keskelle. Ja tän Kroutilla toi on varmaan ihan nätti. Tuolla vasemmalla sit näkyy noita, mitä mä oon ottanut näistä jo. Että yleensä se vaatii aika monta kertaa mennessä kenttä läpi, että sä saat semmoisen just sopivan kuvan. Ja näette, että millä tavalla ne yleensä kulkee sen kentän läpi, vaikka tuo Murkrow lentää jostain puskasta, niin se tekee sen joka kerta samalla tavalla, paitsi jos sä sitten itse puutut siihen, että heität jollain omenaltaan niillä Lumina-orbeilla, että sä pystyt niinku menee valmiiksi sinne odottamaan jotain tiettyä interactionia mahdollisesti, jos tulee semmoinen fiilis tai yrität nimenomaan vaikka metsästää just vaikka jotain Emolgan 3D:n interactionia niinku paremmalla kuvalla, niin yleensä mä keskityn sitten tasan siihen sen kuvan ottamiseen tai ehkä johonkin muuhun sit siinä matkalla. Että tää on nyt vähän tämmöstä, enemmän tämmöstä kruisailua ja esittelyä, että olin jo oikein yllättynyt, että mä saatiin jostain parempi kuva tossa aikaisemmalla kiekalla. Katotaas. Tuossa näkyy useampi niitä. Ja Krookista saatiin kyllä tosi, tää on mun lemppari Krookikuva, tää missä mä yritin ottaa pizzasta kuvan. No tossa se näkyy ainakin tosi lähellä, katsotaan olisiko se parempi. Ja Hoothootista nyt on tämmönen aika basicki. Katsotaas, käviks meillä hyvä säkä ton Vespa Queenin kaa. No itseasiassa tää kokeillaan, katsotaan tuleeko tosta parempi. En osaa ihan sanoa tolleen silmämääräisesti. Mutta siinä oli tuo yöversio, joka noin niin kuin Pokemon tarjonnan puolesta oli käytännössä niin kuin ihan eri kenttä. Muutamat samathan siellä niin kuin vilahti, mutta ei kyllä mitenkään ihan hullusti, että se on vaan, täällä on nyt valot pois tai valot päällä, ja muuten kaikki oli samoja Pokemoneja, että silleen tuo tosi kivasti variaatio tähän peliin. Ja lisää pelitunteja, jos haluaa metsästää ne kaikki eri interactionit ja muut, että kyllä mulla on idea, että mä aion niinku jollain aikamääreillä, ei millään kiireellä, tää on paremmin, heittää tän pelin 100% läpi, mutta se todennäköisesti tulee vaatimaan sitten jonkunnäköistä guiden katsomista, jos niitä interactioneita ei meinaa löytää ite millään. No niin, Krookistakin tuli pikkasen paremmin. Ja Pitsu oli aika samantasoinen. Hoothootti ei ollut ihan yhtä keskellä. Ja Vespa Queen oli vissin pikkasen paremmin, tai joku kivempi pose. Niin siitä tuli parempi, mutta siitä puuttuu jopa vielä kaksi interactionia. Ei ole vielä ehtinyt törmäämään, että miten ne saa. Ja katsotaan, minkälainen course score meille tuli. Joo, se oli parempi kuin tuo meidän viime kerta. Melkein 4 miltsiin. Kuulostaa hienolle, iso numero. Neuronit aktivoituu. Otetaan vähän Pepsiä ja lähdetään seuraavaan kenttään. Tai seuraavaan varianttiin, sama kenttä. Ja sitten vedetään toi Illumina-spotti viimeiseksi. Ne mennään sitten tänne Park Day 2. Ja myös tuossa laboratorion pihalla voi ottaa kuvia. Ja se lasketaan tämän saaren alueeksi. Niin, ootteko mitä mieltä, että käydäänkö myös se laboratorion piha niin kuin tämän
alueen kanssa samassa striimissä. Se kuitenkin kuuluu tuohon samaan saareen. Siinä on muutama variantti siitä, mutta ei ole mitään yöpäivää ja niin kuin ihan hullun monta niin kuin tästä Nature Parkista on nyt sitten vissiin niin kuin 6 tai 7 versioa tai jotain tämän tyyppistä, niin monta siitä ei löydy, että voidaan käydä se kyllä jollain muullakin kerralla, että sieltä tuli ihan hyvät setit. Että mulla ei oikeastaan mitään preferenssiä, että kummin päin tehdään, molemmat käy. Vivilloni menee siellä. Siellä on tosi monta Bowfalanttia, että kiva, että ainakin tuli tommonen jonkunlainen reaktio tuossa äsken. Dodrio on siellä nukkumassa. Tässä jos me pulsetetaan sitä pikkasen tai heitään musakkeen. On siellä se kattoo vihaisesti. Tuossa taisi vissiin piduufit uida, joo se yksi kaveri lähti sen kepukan kanssa liikenteeseen. Ja tässä oli tää Scorched tai Jared Fruit. Tähän kun heitetään muuttama, niin emolka tulee sieltä paikan päälle. Ja sehän ihmettelee, kun me annetaan sille ruokaa ja sit se laittaa rillaten tuota omppaa pikkasen ja siitä sitten musta omena maistuu paremmalle kuin punainen selkeästikin. Siinä menee Wurmple, saatiin ihan hassua, se menee oikein tuota sientä varmaan. Ja sitten taas tuolta vissiin oli mahdollisuus saada, ainakin tosta pinosta tuli se pinsir. Niin jos se ei ole suoraan näkyvillä, niin sitten tällä pulssilla tai niin kuin kannattaa kokeilla yleensä kaikkea, että millä se sieltä sitten irtoaa, niin saa sitten niitä eri kuvia. Sieltä Svannasta, oi se meni oikein nätisti keskelle. Dodrio ei halunnut jäädä kuvattavaksi. Mites teillovit, haluatteko te? Okei, ei, omena ei kelvannu. Heitäis teille muutama omppo tonne noin. Noin. Meinaatte syödä sitä? Vai ei se vaan imit sen sun kehoon jotenkin? Kyllä se toimii niinkin. Sinne sujahti vissiin joku. Okei, sillä on nyt lepi menossa siellä. No, napataan nyt sieltä kuitenkin vielä sieltä kuva. Sitten kun toi pato on valmis, se tulee semmonen pien vaihtoehtoinen reitti. Ei sitä meininkiä hirveästi muuta, mutta sen verran, että sinne voi mennä. Siinä on tän grotti, heippa. Tuulta taas yksi omppa tonne mettää tonne puuhun. Niin tän grotti sitten on silleen nam. Ja venyttää käden sieltä sitten kivasti. Toi taisi olla yksi semmonen interactionin vaihtoehto. Mitäs myyrät? Tai ei nyt ihan myyriä ole, mutta mulla on joku semmonen taipumus. Että kaikki tommonen neljällä jalalla liikkuva pieni on kaikki myyriä. Tälleen näin yksinkertaistamiseksi. Ettei tarvi muistaa kaikkien eläimien nimiä. Pokemonien nimet vie niin paljon aivokapasiteettia, että kaikki oikea maailman linnut on lintuja, mutta sitten löytyy huutuutit ja tellovit ja kaikki maailman viritelmät Pokemonin puolella sitten. Jos mä lätkästään ompolla sua, niin et tykännyt. No, yllätys sinänsä. Katsotaan, saadaanko me summanattua tänne mitään, jos me päivällä pistää toi päälle. Ainakin konfi ainakin näytti tykkäävän. En tiedä miten se saisi käännetty jotenkin kivasti tänne päin. No ainakin nyt se on. Joo, nyt on kolme kuvaa jäljellä, mutta eipä siinä mitään, saatiin melkein katsottua tämän kokonaan jo. Heitetään se tonne. Okei, no nyt Shamini ainakin aktivoitu ja lähti liikenteeseen. Siinä on tuo Florgis, siitä me saatiin kyllä kuva. Katsotaan, minne toi Shamini yrittää. No siitä, hitto kun olisi tiennyt, että se jarruttaa tasan tuohon mun eteen, niin mä olisin ottanut kyllä vähän paremman kuvan, mutta onko joku tää puisto joku rauhoitettu alue? Voisi ainakin kuvitella, että tää koko alue, mihin tää sijoittuu tää peli, on jollain tasolla National Park-tyyppinen, kun täällähän ei tosiaan pyöri kouluttajia, vaan aika nätisti noi saa olla kyllä keskenään nuo Pokemonit tuolla. Ja eihän mekään niitä nyt silleen, no kyllä me nyt omenoida vähän voidaan nyrkyttää niitä päin, mutta mekin ollaan semmoisen suojakuvun takana ja lähinnä niin katsotaan ja otetaan näistä kuvia, ettei mekään silleen sitä luontoa ihan hirveästi häiritä. Riippuu kai, että
Mä en ole ikinä ollut missään semmosessa rauhoitetulla jollain alueella, missä on jotain uhanalaisia kasvoja tai eläimiä tai muuta, että saako niitä syöttää siellä? Onko se silleen, että oppiiks ne sit, että niille annetaan ruokaa ja sitten ne insta kuolee, kun tota niin, niille ei ole enää ihminen antamassa ruokaa, niin en tiedä, että rikotaanko me niin kuin oikean maailman jotain rauhoitettujen alueiden sääntöjä heittämällä näille ruokaa tai bonkkaamalla niitä omenalla. Toi Wurmble on oikein kivasti tuossa keskellä. Tää Svanna... on vähän paha, että kumpi olisi. Tuossa ainakin näkyy vähän tuota toista, sit saa ehkä vähän extra pisteitä. Ja nää Duglit oli kaikki aika kaukana. Ja tää Shamini oli silleen, että kun mä otin sen pikkasen väärää aikaa sen kuvan, mä voin ehkä sillä kolmoslevelillä saada tosta paremman. Katotaas, mä otan vaikka... kyllä mä otan sit tän. Ei oo hirveen... Tärkrotin käsi vähän lähtee liikenteeseen. Katotaas, mikäs näistä olisi kiva. Otetaan vaikka tää. Ja Tailovin puolella nää oli myöskin tuttuja interactioneita, mutta katsotaan saataisko... Tää on ainakin aika läheltä tää kuva, niin katsotaan tulisiko siitä vähän parempi. Ja Confeolla sama juttu, mä en oikein saanut sitä käännettyä hirveän usein silleen niin kameraa päin. Niin... Tää ainakin vaikuttaa ihan hyvälle. Katsotaan. Joo, tää täytyy saada aika nätisti tuolta suoraan edestä tai silleen, että se näkyy vähän leveämmällä, että siitä saa hyvät pisteet. Siellä joo, nyt saatiin parempi emolga ykkönen, kolmonen puuttuu vielä ja parempi Wurmble. Noniin. Ja tässä myös saa, mä en ole sitä käyttänyt vielä nyt kertaakaan, niin unohdin mainita. Okei, okay, Request Complete, tuossa oli tommonen esimerkki, että en edes yrittänyt sitä missionia tai requestia, niin sieltä sitten tuli kuitenkin. Niin tähän kärryyn unlockkaantuu myös turbo, millä pääsee niinku vähän nopeammin liikkumaan, jolla varmaan voi vaikuttaa siihen, kun nuo Pokemonit onkin pyörii semmoisella tietyllä syklellä tuolla, niin sä voit ehkä päästä siihen syklen eri kohtaan, eri kuvakulmasta ottamaan kuvana. Niin mä en sitä nyt vielä käyttänyt, mutta voi olla, että jos nähdään semmoinen tilanne, missä sille voisi olla käyttöä, niin kokeillaan sitten käyttää sitä, mutta nyt on niin paljon esiteltävää muutenkin, niin ei ole ollut mitenkään ihan hirveän kiire mennä noissa kentissä läpi. Ja mulla on nyt molemmilla, ja nyt kahdella runnilla jo loppunut toi filmikin kesken. Ja se on taas tämmönen, että kuinkahan niin kuin jotain 18K-kuvanlaadun kuvia noi on olevinaan, kun näillä on teleporttiteknologia keksitty ja mahdollisesti joku omenoiden 3D-printtaaminen sille, että ne on syötävässä kunnossa, mutta kameroissa on silti filmiä vaan 72 kuvaa ja sitten kun mulla on vielä toi tripla-shottitoiminto, niin ne menee vielä nopeammin. Mutta mä oon kyllä tykännyt tosta, siellä voi myös optioneista vaikuttaa, että kuinka monta kuvaa se ottaa kerrallaan. Sen pystyy vaihtamaan vissiin jopa 6, mutta se on kyllä varmaan sitä varten, jos sä menet oikeasti metsästämään tasan yhtä kuvaa, että mä en kyllä ihana pidä siitä variantista, että en laita defaulttina päälle. Katsotaan, mikä jo toi oikea alaliipa, siinä oli toi turbonappula. Siellä toi Skorbani hyppii ja toi liekki muuttuu siniseksi, jos sille heittää tommosen Luminaorbin. Poufalantti katto siinä ihan kivasti. Siinä on Pidgeotti. Katsotaan, onnistutaanko tekemään yksi tämmönen interactioni. Toi pitää saada säikäytettyä ulos täältä, tai ärsytettyä, tai mitä varianttia haluaa tosta elämästä käyttää. Tankrautti sujahtaa tonne noin. Heitään sitä uudelleen, niin hyppääkö se uudelleen jonnekin. Tosi kiva, että tää Tankrautti on täällä yksi mun lemppareita. En oikein edes tiedä, miksi tää on niin hassun näköinen veijari. Ja sitten siellä menee Caterpie, mutta ehkä mä en nyt ota ihan jokaisesta vaan semmoista, kunhan saa jonkun huonon kuvan. Yritetään saada jotain semmoista ihan
nätin näköistä näytettävää, että ei me nyt niitä haiskoreja olla metsästämässä tällä hetkellä. Sieltä on pinsir tulossa. Ja sieltä saatiin kuva napattua. Okei, sehän lähti sitten hiihtämään. Katsotaan, oliko jostainkaan nyt tuolta pysty saamaan tiputettua Heracrossin tuolta puusta jollain tavalla. Pidimme vaan painaa enemmän tuota skannijuttua, että se sitten säikähtää sieltä alas tai jotain. Mitäs kautta te olette lentämässä? Ilmeisesti siinä. Okei. Siitä tuli ehkä okei jostain niistä. Tänne pitää vähän kokeilla. Okei, siellä menee tuo pitki. Katsotaan, saadaanko me siihen. Joo, siellä se menee. Nyt pitää saada heitettyä siihen silleen, että se lähtee liikenteen. Ei, mä en oo nyt syöttämässä, silloin lähden vetää. Noni, ulos täältä. Hyvä. Oikein hyvä. Ja sitten katsotaan. Sen pitäis lentää tonne puuhun. Okei, nyt mennään näköjään tätä Bidoofien tekemää patoa pitkin, kun Torterot on ottanut leipäni tuossa edessä. Okei, teillä on nyt oikein hauskaa siinä. Siitä dukletti. Ja näyttää kyllä silleen, että se pitki otti ei mennyt tonne. Että joku lisäosuma siihen olisi vissiin pitänyt saada. Se interaktaisi sitten tämän Magikarpin kanssa. Mutta se ei tullut nyt tällä runilla. Sen pitää osua sitten useamman kerran. Tuossa taisi olla myös Sylveoni tuossa vieressä, mutta katsottiin vähän väärään suuntaan. Mutta täällä on aika paljon nähtävää näille niin kuin yhdellekin kierrokselle, että ihan kaikkeen ei saa hirveän helposti edes puututtua. Ja tuolla pinsirillä on vähän tekemistä Heracrossin kanssa, jos saa aktivoiduttua. Taisi olla päivällä, kun pitki otti tekee. Okei, joo. Voi olla, että se oli niin päin. Voi olla, että se oli se kolmoslevelin päivä, missä me ei vielä oltu. Katsotaan, mitäs noin. Joo, nyt toi yksi konfe lähtee hakemaan sitä kuningatarta paikalle. Katsotaan, saataisiko siitä. No ei hirveän hyvää heti, kun se tuli. Pitäisi olla aika valmiina tuossa tietyssä kohdassa ottamaan kuva. Mutta lätkästään tohon noin, niin jonkunnäköinen pyörähdys. Kyllä. Zoomi päällä pitää olla aika varovainen, kun se lähtee pyörimään tai muuta, että se ei hyppää niinku kokonaan ulos kuvasta, koska sit lähtee taas sit paljon pisteitä pois. No niin, sinähän se memori sit taas meni. Siinä on Torterra ja Skorbani nukkumassa, mutta tuolla triplasottiutulla toi menee nopeasti, kun lähtee lätkimään näitä kuvia, mutta kyllä mä yritän, että mä en käytä sitä filmiä loppuun ennen kuin me ollaan tuossa ihan alueen lopussa. Mutta Vespiglinistä, joo, me saatiin kaksi uutta interactionia, toi huutomerkki tarkoittaa, että nyt siellä on joku uusi tarjolla. Joo, eipä näistä ihan hirveästi kehuttavaa on. Entäs Skorbani, ollaan se niinku sen verran lähellä, että toi saattaa olla ihan hyvä. Ja Bowfalantti on ainakin vähän eri kuvakulmasta kerrankin. Ja Pinsiri on tossa ihan nätisti. Ja tää lentokuva kyllä niinku. Tää on kyllä itse asiassa kans aika hyvä. Niin on tämäkin, mutta tää on jo meidän paras vannakuva. Niin ehkä parempi ottaa jonkin noista kategorioista, missä meillä on huonommat pisteet. Ehkä mä otan tän. Ja toi me ei saatu sitä kuvaa, missä se levitti ne siivet sinne. Että on varmaan saanut hienon näköisen, se lähti vetää ennen sitä. Katsotaas dukletti. Nyt on 2 ja 3 tähen. Näköjään tuon 3 tähen, kun ne on innoissaan sitä Lumina Orbista. Ja tässä sitten vaan on. Kyllä mä lähden kokeilemaan tuota. Ja Uthutti. Tuli vähän hutastua. Ei tullut. Vähän dramaattinen zoomi. Ja sitten, joo, siinä pyörii Dodrio. Se on Torterra-kuva, kyllä. No niin, olisi pitänyt tajuta. Tämä oli Dodrio. Elikkä me saatiin 11 neljän tähen kuvaa. No niin, katsotaan, mikäs näistä. Me saatu yhtään 3 tähen vieläkään. Katsotaan, mikäs näistä olisi kaikkein lähimpänä.
tai silleen niin kuin kivasti kesken. Tää on ainakin, tää ysikuva on tosi hyvä, ainakin minun mielestä. Ja niin on myös toi 11. Tää on ehkä vähän parempi jopa. Entäs sitten nämä muut variantit, joo siinä sitten pyörii. Mitäs mieltä olette? Otetaanko kumpi? Otetaanko 9 vai 11? Tuo on niinku tuota samaa liikerataa, mutta tuo asento on vähän eri. Tuolla pyörii vissiin ainakin yksi kombi tuolla taustalla, että siitä saa sen multiple Pokemon sen pienen lisäpisteen, mutta en ole ihan varma, että kumpi. Tää on niinku, tää on taas itsessään just vähän nätimmässä asennossa. Joo, otetaan toi 11. Ja kombilla oli 1-4. Kai se vissiin oli toi sama kuin se tanssii ton Vespiqueenin kanssa tossa. Näyttää kyllä vahvasti Vespiqueen kuvalle, mutta uskotaan, jos peli sanoo toisin. Ja nyt on hyvä hetki ottaa taas nesteytystä. Katsotaan, tuleeko parempia pisteitä mistään. Ah, kiva, tästä tuli. Pinscherilla on ollut hauska asento tuossa vanhassa kuvassa. Joo, tää oli parempi, se ei ollut niin rajattu. Eli 4 tähän Swanna puuttuu vielä. Pitää jossain vaiheessa, siinä kohtaa kun alkaa hunttaamaan näitä, niin kirjoittaa ylös, että mitkä puuttuu. Ja lähteä niinku etsimään nimenomaan niitä. Se oli melkein 5 000 kuva, eli puuttuu enää toi 3 tähän. Ja se oli kanssa requesti suoritettu. Kiva, että saatiin muutama uusi. Että ei tuu pelkästään noita tommosia lätkittyä kuvia, huonompia versioita. Joka highscore oli parempi. Eli nyt ollaan vedetty 2 molemmista. Eli sitten on vielä toi päivä 3 se Illumina-alue. Ja kyllä mä melkein voisin tehdä vielä sit perään sen Research Centerin sen etupia, eli tämän, mikä tässä näkyy, kun tää lasketaan kuitenkin samaksi. Ainakin samaksi saareksi, ja tällä saarella ei ole muita kenttiä. On esimerkiksi tuolla Belusylvassa on 2 aluetta, niin se voisi sitten, jos se kuuluisi tuon toiseen alueeseen, niin se voisi pistää jompaan kumpaan noihin, mutta tässä Floriossa ei ole muita paikkoja, niin mihin muuallekaan mä sen nyt sitten lopulta tunkisen. Ja toi äskeinen, mikä me mentiin, oli vissiin 2, se vaan vissiin täältä defaulttaa aina sen tuohon 3, niin ihmettelin, että miksi se oli samantien ton 3 kohdalla. Mutta tää on sitten viimeinen variantti tästä päivästä. Katsotaan, löydetäänkö mitään uutta tai saadaanko tehtyä se pitkä juttu. Mulla ei sit mitenkään ihan hirveen hienoa kuvaa on vielä, niin katsotaan, osuuko kohdalleen. Joo, että nää on nyt täällä oikein vastassa morottamassa toisin kuin se, että ne juoksana karkuun niissä muissa varianteissa. Että nyt ne on enemmän innoissaan sitä, että tänne tulee tyyppejä käymään, eikä että ne lähtee karkuun. No sit saatiin jonkunlainen pitsukuva, sinne se alkoi pusaamaan. Aha, täällä on joku Buffalanttien matsi menossa. Katsotaan, saadaanko siitä. Menkäs vähän lähemmäs uudestaan. Jos mä heitän suhun Illumina, niin voitat sä tän tappelun. Vai onks tää niinku tasapeli joka tapauksessa? No se pitkä ei kyllä edes näy tällä alueella, että se pitää alun perin härnätä tästä. Että kyllä se vissiin on se yöversio, mutta mä missasin siitä 1 välistä. Ellei sen pysty sitten toteuttamaan tässäkin päivällä, mutta sit mä en tiedä miten se tehdään, koska mä oon itse aktivoinut sen tosta kohdasta. Siinä on Dodrio taas nukkumassa, että se on nämä samat hetelmät, tai joo kyllä, hetelmähän se on. Siellä on Heracrossi maiskuttelemassa. Tiputetaan se sit alas, niin saadaan sieltä joku flexailukuva. No, sieltä tulee jonkunnäköistä posettamista sitten. Pomppo maistuu. Tai omenanmuotoinen Pokemon-ruoka, niin kuin Pokemon Snap 1.
Katsotaan, miten onnistuu. Koska muistan, että sitä siinä yöversiossa piti heittää tossa kohdassa, mutta se ei ollut tossa. Tai sitten, ei se tohan se. Nyt katsotaan tapahtuisiko se kuitenkin. Voi olla, että tälle on monta tapaa aktivoida tämä, vaan tiedän itse yhden, mutta en ole yhtään yllättynyt, jos niitä olisi monta. Dugletti, lennä. Sinä pystyt siihen. Sinne meni. Dai. Sitten tuolla on taas tollanen seimmini. No nyt se jopa heräs. Maistuuks onpo? Aina Kruuki käy hakee sun onpon. No, aika huono kuva, mutta kuva se on sekin. Joo, kyllä toi pitkiotti näköjään meni tonne. Joo, mä oon tehnyt sen eri tavalla. Koska se tyyli, millä mä olin tehnyt sen, niin mä olin heittänyt siihen niinku 3 kertaa omenan. Ja nyt kun me laitetaan tuohon omppoon pikkasen tuohon Magikarpin viereen, että se siinä innostuu ja ehkä vähän tuota illuminaa, niin se pitkiotti hakee tuolta vähän vauhtia ja sitten siellä lepää. Ei sitä kyllä nytkään hirveän hyvää kuvaa saanut, mutta Magikarppi lähti liikenteeseen. Nyt kaikkea mitä toivoa, että siitä kehittyy Gyrados, että se selviää tuosta kokemuksesta. Wurmple yrittää siinä jotain. Siellä se Tailovi on taas pöllinyt Huthutin paikan, kun on päivä. Otappa tuosta. Roiskeet vaan jäi filmille. Joo, siinä pitäisi niinku ottaa se kamera jo siihen aika oikeaan kohtaan ja ruveta niinku blästäämään jo. Tai sitten ottaa se, että se filmi tai tämä kamera täräyttää sulle hiton 6 kuvaa kerrallaan, että siihen ehtisi niinku kunnolla väliin. Siellä on sininen Florgesi. Tää on kivan näköinen. Mutta nyt tää tän hieno systeemi tapahtui tonne vähän väärään suuntaan. Seimini aktivoituu sieltä. Katsotaas, saataisko me nyt parempi kuva siitä. Nyt me tiedetään, että se juoksee tuohon toisen kukan luokse. Mutta nyt mä olin mennyt liian pitkälle jo. Joo. Ei sitä hirveän helposti saa hyvää kuvaa. Pitää olla tosi valmiina ottamaan tasana siitä kuva tuossa lopussa. Mutta nyt ainakin tiedetään se sen patterni, että se menee sieltä ekalta kukalta siihen toiselle kukalle. No kiva nähdä sinukin. Saatiin pitkiotista ainakin joku uusi. Katsotaan, siinä se pusaa sähköä. Koko keho on omenan takana piilossa. Siinä ne keulii. Ja yksi ottaa leipäneen siinä, kun nämä muut fightaa tuolla. Ehkä me otetaan tää. Ne näkyy ihan hyvin siinä. Ja omppo maistuu. Herkys on kyllä kans hauskan näköinen kaveri. Otetaan vaikka toi. Jos siitä tulisi parempi. Ja en mä olettanutkaan, että tästä tuli parempi. Haluaisin ottaa vaan kuvan, kun siellä se meni. Joo, jää kyllä. Aika huonoksi noin. Nelonen. No, ainakin tämä laskettiin, mutta hemmetti, että on kyllä aika kaukana. Tässä näkyy paremmin tämä, mutta sitä ei lasketa. Tuo vissiin niin kuin yhden freimin liian aikaisessa, että se laskettaisi, että se nappasi sen Magikarpin. Tämä lasketaan Magikarpin nappamiseksi, mutta se on jo pikkasen kaukana. Mutta saadaanpahan se merkintä tonne. Ja tää on niinku olevinaan Svanna. Yritin ottaa Magikarpista tai Pitkiotista. Tämä on olevinaan Bidoof. Sama juttu. Joo. Tässä tää on nyt taitaa olla niinku oikein extreme lähellä. Ei ole saatu ihan näin lähelle kertaakaan. Ja Florgesilla katsotaan. Sitten kun se alkoi pyörittää niinku tasan siinä kohtaa, kun mä menin siitä ohi. Otetaan vaikka toi. Saatiinpa ainakin joku yksi uusi interactioni. Niin se on hyvä sekin. Joo, ei ollut ihan hyvä. Joo, ei tämäkään. Tää oli parempi. Tää oli paremmin tuossa frameissa. Sitten joo, tuo on paljon parempi tuo joka dugletti. Tää oli melkein tasapeli. Parempi, no siis no, huono, mutta uusi, noin.
ja Tailofista, joo, pitäisi päästä niinku vielä lähemmäs jotenkin. Ja joo, nyt tuli Konfista parempi, hyvä. Ja Florgesista tuli parempi, se ei ollut onneksi niin rajaantunut ulos siitä kuvasta. Ja en usko, että tulee uusi ennätys. Joo, ei tullut. Yritettiin kuitenkin etsiä vähän niitä spesifimpiä. Siinä oli päiväversio tuosta Florio-alueesta. Ja itse asiassa niin oli myös yöversio. Niin mennään seuraavaksi sinne Illumina-spotille. Ja sitten vielä se Labran piha. Siinä oli vissiin kaksi eri varianttia siitä. Mutta ihan hyvää vauhtia tämä menee kuitenkin. Ei ole tarkoitus, että yksi tämmöinen esittely kestää 6 tuntia. Olisi hyvä, jos valita, mistä Pokemonista kuva on. Niin, joo, että jos siinä vaikka on tasan Grookey ja Pichu vierekkäin ja yrittää ottaa molemmista kuvan silleen siirtämällä kameraa, niin se silti on silleen, tässä on 2 Grookey-kuvaa, ei tässä mitään Pichua, vaikka se Pichu olisi siinä kuvan keskellä. Ja tästä on 2 leveliä. Ja tää ykkönen on, no, yllätys, huomattavasti tylsempi, mutta mennään se joka tapauksessa ekana. Että tuonne tuolla 2. levelillä sinne ilmestyy paljon enemmän löydettävää. Ja nämä on niin sanotusti näitä boss battleja tässä pelissä. Tämä ensimmäinen on aika tämmönen easy mode, mutta joistain näistä on paljon vaikeampi ottaa kuvia. Eli tämmösiä jättikokoisia, johon sitten heitetään näitä Illumina tai Lumina, en mä tiedä vielä kummipäin se nimi meni, niin ne alkaa sitten joko suoraan niistä orpeista hehkumaan, tai sitten siitä, että ne menee tommosen kukan luokse ja nuuskuttelee sitä, niin niille tulee sitten tollaset merkit, niin ne alkaa tolleen eri tavalla hehkumaan. Niin muistaakseni tästä Meganiumista niin kun ihan kaikki kuvat lasketaan, mutta joistain niistä bosseista niitten on pakko olla tässä stateissa, että siinä näkyy noi viivat, että se lasketaan edes sen Pokemonin kuvaksi. Et siinä on semmonen pieni vaikeustaso, että mä muistan, että oli yksi semmonen bossi, mistä mä otin 60 kuvaa. 3 niistä oli semmosia, minkä tää peli laski, koska siihen oli aika vaikea osua niillä Lumina-orbeilla kesken sen bossitappelun lainausmerkeissä. Nyt mä menen tänne vähän eteenpäin, niin katsotaan saanko mä paremman kuvan tästä. Hauska ääni. Tää on tosi lyhyt tää kenttä ekalla kerralla, tuolla on tuo loppu jo. Tää kärry menee hitaammin muistaakseni sen tokalla kerralla, kun täällä on enemmän löydettävää. Mutta tässä on vaan pointtina just, että tässä on tämä bossi Pokemon lainausmerkeissä ja sitten niillä myöhemmillä leveleillä nyt, no niin, nyt tänne ilmestyi muitakin kuin tämä bossi. Että tää oli tosi lyhyt käydä läpi. Että meillä on tasan Meganiumin kuvia nytte. Mutta kurkataan, jos mä tuolla boostilla olisin saanut jopa vähän paremman kuvan sit edestä. Ei mitään takuita, että sain, mutta katsotaan. Pokemon Photographed 1. Okei, toi 1 tähän kuva on semmonen, missä on vähän pienemmät pisteet. Katsotaan, no tää on just semmonen 1 tähen kuva. Minkä, tää on näköjään 2, selvä. Tää on 1. No testaan tätä, olisiko tää parempi. Tuossa on myös tommonen, että se automaattisesti valkkaa ne, mutta se yleensä ottaa sinne vähän mitä sattuu. Ottaa se välillä hyviä sinne. Ja jos niitä ei jaksa itse katsoa, niin toi automaattinen valinta valkkaa sulle aina sen uuden interactionin, jos sä sait uuden interactionin. Hitto, ei tää kyllä ihan parempi ollut. Toi Other Pokemon auttoi pikkasen. Ja sitten Directionista jäi puuttumaan, okei. Okay. Oli toi vanha silti parempi. Näköjään. Ja missään tapauksessa ei tulla mitään highscoreen saamaan, kun meillä oli 1 Pokemon. Course score, joo. vähän jäi vajaaksi. 15 kertaa isommat pisteet. Ja sitten, mä en ihan varma, jos painaa tuon retryn, niin heittääkö se sen saman tien sillä samalla levelillä uudestaan.
niin mä aina menen mieluummin tämän main-menun kautta. Mä oletan, että Retro meinaa, että se tekee sen ihan saman. Olisi vähän typerää, että sen vetäisi jonkun väärän sitten. Ja Illumina Spot, Gagonen. Ja nyt täällä onkin vähän enemmän löydettävää. Osa niistä on jopa vähän vaikea saada aktivoiduttua, niin katsotaan mitkä me niistä saadaan tällä runilla, että ennen kuin mennään sinne Labran pihalle pyörimään. No ensimmäinen juttu on heti, että tuolla on Eevee nyt mukana. Ja sitten lähdetään snaippaamaan tonne puskaan. Nimittäin siellä löytyy yksi Pokemon, joka tulee myös tuohon noiden kulkueeseen mukaan. Heti kun se herää, se on vähän tuossa tolleen nurkan takana piilossa. Noin, siellä on Sylveoni. Ja sillä voisi heitellä omppoa, että se tulisi vähän lähemmäs. Mutta mä katson ekana, että jos se nyt juoksisi tonne. Tonne päin. No tehdään testi. Siinä on omena. Syö. Se taitaa kyllä kääntyy vähän huonosti. No ei kyllä itse asiassa ihan kiva kuva tuli. Miau. Iso ero tässä on kyllä se eka snappiin verrattuna just se, että näin enää huutele niiden omia nimiä. Ei ole enää miau, kun menee vetään miauta omenalla turpaan. Sitten itse asiassa seuraava kohde meillä on tuolla kukkulalla. Katsotaan saanko mä aktivoitettua sen enää, koska toi Meganium halusi mennä just tohon eteen. Otas mä vedän vähän Turbol ohi. Joo, kyllä mä itse asiassa ehkä... Joo, kyllä mä saan katsottua tän Meganium pysähdys pikkasen. Ja otat sä sen kyytiin sieltä. Ehkä, kyllä. Sieltä tulee Shamini kyytiin tonne pään päälle. Ja nää kaikki on nyt luonnollisesti Meganium-kuvia, riippuu mihin kohtaan sä laitat kameran, niin pitää olla vähän tarkkana. Ja sitten, tää on vielä, mulle vielä niinku pikkasen mysteeri, mutta näihin puskiin jonnekin heittämällä pystyy saamaan myös Pokemonen ilmestymään tänne, mutta sitä kannattaa kokeilla melkein omalla ajalla, koska mä en oo ihan varma mihin näistä. Ja jos mä heitän nyt pelkästään tänne, niin mä en saa enää kuvia ollenkaan tuolta toiselta puolelta. Nimittäin tätä puuta päin, kun ruvetaan lätkimään ompoja, että se niinku pikkasen tärähtää tai jotain, niin sieltä ainakin toi kombi ilmestyy, ja sieltä pitäisi myös yksi toinen Pokemoni tipahtaa ulos. Tässä tuosta nyt yksi kuva. Tuossa on kombi. Ja kyllä mä oon aika varma, että se on niinku tietty puska, mutta en oo ihan varma mikä niistä, niin mä nyt sitten oon vaan heittänyt sinne randomilla. Katsotaan, saanko mä sen toisen Pokemonin tuolta. En näköjään, ellei se nyt halua tulla sieltä vielä. Noniin, tuuppa ulos. Noniin, sieltä tipahti. Lennä. Että saanpahan edes esiteltyä. Noin. Ja tonne päin kun heittelee, niin ainakin joku Pikachu tuolta ilmestyy tai vissiin jotain muutakin, mutta mä en oo niitä joka kerta saanut tulemaan, että onko se nämä puskat vai toi puska vai toi vai toi, että pitäis niinku kokeilla. Jostain niistä mä oon saanut se ilmestymään, niin just pitäis vaan tietää tai pitää vaan kokeilla läpi. Valmiina katsomaan kuvia. Katsotaas. Todennäköisesti joku näistä ihan viikoista. Tää on kyllä varmaan lähimpänä näistä. Sitten Meganiumista. Joo, on oikein kiva koko kehon kuva. Otan varmaan tän. Ja Shaminista. Noipa noi pohjapisteet tuolla on mitenkään hirveän kovat. Mutta tää ei kyllä hirveen isolla näy. Joo, vaikka toi on se vähän isommalla. Sitten kombi. No on se tosiaankin lähempänä, niin se katsoo vaan väärään suuntaan. Ja huut. Joo, ei mä kyllä. Tällä runilla varmaan uusia pisteitä saada, mutta tää on vähän tämmöstä hienosäätämistä ja tässä vaiheessa olisi ollut yrittää saada
tälleen niinku heittämällä parempia kuin mitä nämä jotain 4,5 tonnia tai 5 tonnia, niin niitä on vähän vaikeampi päästä ohi, mutta tää oli näköjään pikkasen paremmin rajattu, että noi antennitkin on ruudulla, kun tuossa aikaisemmassa ne oli tolleen pikkasen leikkaantunut pois. Ja 4 tähän interactioni puuttuu vielä, et en ole ihan varma, miten se tehdään. Ja tää on niinku ministi isompi. Niin se on olevinaan nyt sitten parempi. Ja johon tuo kattoo väärään suuntaan, sit lähtee yleensä tosi paljon pisteet pois. Ja katsotaan, mitäs sanoo meidän highscore. Joo, kaukana ollaan. Ei saatu niitä kaikkia eri, mitä tuolla pyörii. Ja seuraavana olisi sitten vielä se laboratorion piha-alue. Siinä on muutama variantti. Eipä siinä kauaa mene. Jees, takaisin ollaan. Ja sitten käydään vetämässä vielä muutama kiekka tässä tämän laboratorion pihalla. Tässä on niinku muutama aloituspaikka, riippuu siitä, missä kohtaa tämä kamera on tässä menussa. Et niinku tuossa aikaisemminhan se osoitti sitä taloa, ja nyt se on tässä tämän nuotion kohdalla, niin nyt me aloitetaan siis tästä nuotion kohdalta. Niin katsotaan, mitä me löydetään tästä. Ja se, minkä takia mä nyt laitan tämän tähän samaan striimiin, oli se, että siinä kohtaa, kun oli kuvannut kaikki Pokemonit sieltä Nature Parkista, missä oltiin äsken, ja tästä. Niin sit mulle tuli se achievement, että olet kuvannut kaikki tältä saarelta. Että tämä niin kuin kuuluu samaksi alueeksi, tai ainakin tälle samalle saarelle. Että tässä on, tällä alueella on yksistään niin vähän kuvattavaa, että se olisi joku 10 minuutin striimi ensi kerralle. Niin ehkä tää on kivempi heittää tähän loppuun vielä. Että nämä snappistriimit ei tule olemaan mitenkään ihan tajuttoman pitkiä, mutta mun mielestä ne on kivempi näin, että sitten näitä on myös helpompi katsella siellä YouTuben puolella. Niin lähdetään ottamaan kuvia täällä Research Campillä. Ja tässähän me ollaan. Ja katsotaan, saadaanko heti jotain kuvaan. Tuolla pyörii vähän sitä yleisfiilistä. Siellä on Audino, Punnelpyy, Pikachu, Sutovuuto, sitten Truppissi ja Rattata. Katsotaan, innostutteko te kumpikaan, jos mä heitän teihin mitään. Ei mä oikeastaan niin haittaa, vaikka mä sais mitenkään ihan älyttömän hyviä kuvia, kunhan saa esiteltyä tätä millaista, mitä kaikkea nää täällä puuhaa. Sekin on mun mielestä jo kivaa. Pääsee näkemään, että mitä nää tekee, vaikka ottais yhtäkään kuvaa. On hauska vaan seurata, mitä nää tekee. Truppissa näköjään just herännyt. Ja, tai sit se söi. Mä katsoin, että se niinku hiero silmiä, on sit se omena katos. Okei, okay, Sudowoodo, mitenkäs päin sä haluut olla tässä? Mä haluan ottaa susta kuvan. No joo, no tää just oho, no niin, täydellistä. Oho, sieltä tuli oikein pose. Kiitos. Sitten Starly, tää on tosi kiva. Yks mun lemppari lintupokemoneja, tää on niin hauskan pulskan näkönen. Ja kehittyy 9 lemppari lintupokemoniksi. En tiedä, onko täällä puskassa niin kuin mitään, mutta ainakin täältä sitten, tossa on Dedenne. Hi Dedenne. Tossa. Noni, lähtihän se sieltä liikenteeseen. Minne se meni? Ai siellä se kipittää. Pikku Raitsu. Okay. Siinä on vähän syötävää sulle, tommonen kehon kokoinen omppo. Toivottavasti maistuu. Ja siinä on Hipatsu. Hei. Ja katsotaan, kohta taitaa tulla ensimmäinen mennyt. Ei tähän mennessä olla vielä tehty niitä, kun joillain alueilla on niitä vaihtoehtoisia reittejä. Niin niitä ei vielä tullut vastaan. Mutta tässä me voidaan valkata, että me mennäänkin tuonne labran sisälle. Ja siellä
Nature Parkissa olisi pystynyt valkkaamaan, että menetkö se sen Bidoofin tekemän padon kautta vai sitä maata pitkin, mutta se ei nyt noilla kierroksilla, mitä me tehtiin, niin se ei tullut nytten relevantiksi, mutta joissain muissa kentissä sitten se reitin valinta muuttaa ihan älyttömästi sitä, mitä sieltä löytyy. Ivi, Stoutlanti. Katsotaan, mitä mun pitää tehdä, että heräätte. Mikä täällä on skannattavana? Toi yläkerta vai? Okei. Okay. Joo, siinä ne lepää. Onko täällä muuta? Tää on kiva, että ne talon sisälle pääs, mutta ei nyt ihan hirveästi on löytynyt vielä kuvattavaa. Joo, no siinä ei ollut nyt muuta. Voi olla, että siellä... Mä muistan, että Audino on välillä tuolla talon sisällä, mutta ei ilmeisesti joka kerta. Kyllä me ainakin ollaan tämän systeemin sisällä, että kyllä me tuolla on sen verran siivottu tuolla labrassa, että kyllä me taidetaan mennä tällä vempeleellä myös siellä labran sisällä, eikä että me G-mod no-clipataan jotenkin ja liuvutaan siellä lattioita pitkin, että ollaan menossa vielä tällä vempeleellä, koska siellä olisi pystynyt painamaan myös sen boostin päälle. Ja mä en ainakaan usko, että täällä on mitkään boostikengät, mistä kuuluu semmonen kun lähtee vetämään eteenpäin. Näin veikkaisin, mutta voi olla, että loret on ihan väärin. Punnelpyö, käännös vielä. Mä haluan eri puolelta kuvan. Ei bers. Hei, toisinpäin. Pitäis mun... Nyt lähtee. No, mutta vähän liian lähellä jo. Muun valkataan siellä vaan villisti menemään. Jo tää kierros taitaa olla kohta paketissa tossa näin. No, otetaan yksi uuden vuoro sit vielä siitä. Noin. Sinne meni. Ja sitten vielä se variantti. Aika pitkälti samat kuvat tulee silloin, kun mun mielestä jotkut Pokemonit on vain eri asennossa tuolla. Tai eri paikassa. Niin... Saadaanpahan nähtyä sekin. Ja tästä rattatosta en ole löytänyt vielä kertaakaan hyvää kuvaa näköjään. Truppissa vähän sama juttu. Mitäs toi? Suudonvuodessa tekee sen hauskan posen äsken. Mutta se oli vähän liian kaukana. Mä otan vaan tämän, mikä mä otin sen lopuksi. Ja katsotaan, tää on kyllä oikein mukavan näköinen Starly. Ja Dedennestä näköjään useampikin oli uusia, mutta näin mitenkään hirveän immartelevia kuvia nyt. Sama juttu näitten kanssa, että vaikka oletkin oikean hetkeen paikalla, niin silti kuvat saattaa olla ihan supersurkeita, jos ei saa napattua sitä oikeita freimiä tai tehty jotain oikeita kikkaa, että siinä on opeteltavaa. Tätä on joku Dark Audino, kun on tuommoinen pahis ilme. Sitten Bunnelbystä, jos oli, se hyppäsi liian lähelle kameraa. Ei me kyllä saada siitä hyvää kuvaa nytte. Vai oliko sitten... No joo, on kyllä aika huonot. Se oli liian kaukana tai liian lähellä. No hieman parempi rattata. Ei siinä ole hirveästi kehumista kyllä vieläkään. Ja kaksi versioa rattatasta puuttuu. Tää oli parempi Sudowoodo, joka otettiin vain läpäl tohon loppuun. Pitäis vissiin saada vielä isommaksi tää Starly. Tai sitten monta siihen kuvaan, niin kuin tossa on toinen. Dedennestä uusi. Pikachusta ei uusi. Kutieflö, se on silti ihan näppärä kuva, mutta mä olin saanut semmosen tosi hyvän jo aikaisemmin. Tää oli olevinaan parempi Stoutlandi. Sitäkin puuttuu vielä kaksi interactionia. Mutta se tuppaa vaan nukkumaan tuossa koko ajan, niin mä en ihan en oo vielä saanut selville, että miten mä saan sen siitä aktivoiduttua mitenkään. Tai aktivoitua. Ja mun näköjään toi research-leveli ei oo täällä ihan täynnä. Että mä en oo ihan varma, mitä edes ylipäätänsä tapahtuu, kun se menee isommalle levelille. Että tässä striimissä mä en ainakaan tuu saamaan tota isommalle levelille, mutta jos mä saan ton isommille leveleille niitä tulevia striimejä varten, niin mä sitten voin palata asiaan, että mitä tosta tapahtuu.
jos toi menee isommalle levelle, se menee näköjään tosi hitaasti. Mä oon kuitenkin vetänyt tän varmaan joku 10 tai 12 kertaa tän kentän jo. Ja se oli puolessa välissä toi expo-palkki. Ja tämä on tää toinen variantti, että näkyy tää itse talo tässä. Niin me aloitetaan sitten tästä kohtaa. Ja joo, tossa on esimerkiksi miau nytte. Meovut. Kävit vähän hitaalla, kävelit siitä omenan ohi. En mä kyllä berskuvaa haluan ottaa. Katsotaan, jos mä tuuttaan ompona. Onks toi eri interactioni? Tai toi? Tai tää? No, syöppäs se nyt siinti. Noni, kyllä me ehkä jotain saatiin. Tossa on jotain outoa kuuluu tuolla. Mulla ei oo aavistustakaan, miten tuolta saa jotain ulos. Mä oon niinku yrittänyt kaikki, mutta en oo varma. Tuo näkyy joku kysymysmerkki Pokemoni. Käydäs tuon Labras uudelleen. Tossa on Truppissi ja Eevee, et niinku samoja Pokemoneja, mutta eri paikoissa. Katsotaan, onko täällä mikään eri meininki nyt täällä talon sisällä. Onko se Audino vaikka siellä nytte. Mutta tuolla näkyy joku kysymysmerkki tuolla alhaalla. Mutta mä oon kyllä kuvannut kaikki tämän alueen Pokemonit, joten siellä on joku, mikä me tiedetään, mutta se on kysymysmerkki, koska se on piilossa. Joo, tossa on Audino. No on tossa Deden näkyy. Me ehkä voidaan saada sit parempi. Se on vaan niin hemmetin pieni, että se niinku kuolee, kun siihen heittää omenan. Siellä se menee. On se kyllä hauskan näköinen kaveri. Ja mitä siellä on? Second floor, living space. Oh wow, jännää. Ha, Audino. No, kyllä se ainakin vähän kääntyy. Tulee menasingli lähemmäs. Sitten vielä ompolla. Ja semmonen vielä mä oon muistanut sanoa, että D-padia kun painaa niinku esimerkiksi taaksepäin tai sivuille, niin tää kääntyy niinku tietyn määrän asteita suoraan, jos haluaa niinku nopeasti katsoa taaksepäin, niin se onnistuu noin. Se ei vaan ollut. Ei ollut vielä tänään relevanttia, en muistanut sanoa aikaisemmin. Mutta on tommonen, mitä mun mielestä tää peli ei opeta, että jos ei oo kokeillut, mitä D-padista käy, niin on voinut mennä ohi. Aha, Eevee otti vähän turpaa sen. No siinä on ainakin Stardew läheltä. Joo, siellä lepää. Sinne vähän Crystal Bloomia. No tuota Pikachu ei mitenkään ihan aktiivisesti kiinnostanut. Viikonloppufiilikset. Tässä mä tuuttaan sun ompolla, niin... No totta kai sä käännyit väärään suuntaan siitä. Et on tässä kyllä ihan hyvin virittämistä, jos haluaa saada kaikista silleen nätistä, että katsoo oikeaan suuntaan. Tämänkin Sudowoodo on varmaan kusel tuolla puun takana. Siellä on Cutieflyta. Sen pystyy saamaan tähän niinku tosi lähelle. Mutta nämä on niin tajuttoman pieniä kavereita, että aika lähellä pitää olla. Noniin. Nyt saatiin kyllä aikamoinen lähikuva sentä. Ei ollut kyllä ihan keskellä, niin professori varmaan suuttuu. Niin toi joku Onpon. Joku japanilainen leivos tai kuulostaa semmoselle. Okei. Onoppo. Niin kuin useammalla olla. Onoppo. Silleen sanotaan. Mitäs täällä on vielä? Could probably fit in this hole. No joo, no siellä on Punnelby. Mä en ole tässäkään tapauksessa varma, että miten tää saadaan ulos täältä. Että tässä on vielä tämmösiä mysteereitä. Siellä se on, mut vaikka sitä... Okei, mä en näköjään ollut vaan osunut siellä aikaisemmin hirveän hyvin. Ja nyt se näköjään laskettiin osumaksi, kun heitti tosta vähän yläkautta. No, saatiin pahaa joku Punnelby-kuva sieltä. Tää on tossa niinku pikkasen eri paikoissa. Noi eri Pokemonit tossa, niin pystyy saamaan eri vaihtoehtoja aikaiseksi. Cutieflasta saatiin joku ihan uuskin. Se on hyvä. Miausta ei tullut mitenkään hirveän näppärä. Toi saattaa olla kiva. Truppisilla... Ne on kaikki yhden tähän harmi. Mikä ei ollut kahden. Noin. Nämä on kaikki aika kaukana. Ihan sama. Siitä niin. Tuo aikaisempi Dedenne oli tosi huono. On ainakin isompi tässä, niin mä otan tämän. Saa pikkasen enemmän pisteitä. Sitten. Starly on tossa ihan kivasti.
Ja Pikachu makailee. Ilmeisesti olen ennenkin nukettanut sitä, niin tommonen samanlainen kuva. Ja Cutieflysta saatiin joku... en mä tiedä... mitä tää niinku esittäminen pitää poskista kiinni ja jotain. Mutta joku uusi interaction, se on kuitenkin. Ja Bunnelbyllä, joo. Näköjään aika hankala kuvauskohde, se aina hyppää just jonnekin sivulle. Joo, Miaosta ei saatu parempaa. Stoutlandista aika samaa tasoa. Truppisista aika samaa tasoa. Audinnosta vähän huonompi. Denennestä huomattavasti parempi huono kuva silti. Joo, Eevee pitäisi saada vähän lähemmäs. Starly oli mun mielestä itse asiassa aika kivasti tässä näin, mutta toi auttaa, että toi tsekkaa ton Burst tos kuvassa, niin sit tulee enemmän pisteet. Ja Pikachu ja Cutieflyn uusi, toi oli näköjään joku requesti, että toi kolmen tähän interactioni tältä vielä uupuu. Mutta muuten on sitten koko paketti. Jäimme kyllä tuota research leveliä saada kyllä nytkään millään, että se vaatii näköjään vielä tosi monta kierrosta, niinku 10 tuommoista kierrosta, että se aukeaa. Ja ei tullut ihan haiskorea. Mutta siinä oli toi ensimmäinen alue tai ensimmäinen saari nyt tässä tapauksessa. Muilla noilla saarilla onkin sitten enemmän alueita, niin siinä on vähän enemmän läpikäytävää. Että kommentoikaa sinne YouTuben puolella, että oliko teidän mielestä tämä formaatti kiva, että käytiin tämä tälleen läpi. Ja jos mä mainitsin tämän videon aikana jotain niitä interactioneita, mitä multa puuttuu, ja te olette itse vaikka löytänyt sen, niin kommentoikaa ihmeessä, että niin kun, miten te saitte sen, tai niin kun, mikä siinä on se konditioni, että saapahan sitten niitä vähän auki. Että toivottavasti tämä formaatti oli mukava, tämä oli tämmönen vähän vajaa 1,5 tunnin juttu, tai 1 tunti 15 minuuttia, riippuu miten tuo tauko leikataan tosta. Ja ensi kerralla me ollaan menossa tänne Belusylvan saarelle, tänne Jungleen, joka oli se pelin toinen alue, josta sitten... katsotaas joo, siellä ei ollut kuin tämä Day and Night, että siellä ei ollut erikseen sitä Illuminaa, että se oli eri alueella tuolla. Joten... sanotaan sekana sinne striimitallenteen puolelle, että kiitoksia seurasta ja toivottavasti tämä formaatti on mukava. Mä tykkään pelata tätä peliä ja oli oikein kiva yllätys, että saatiin ainakin muutamat uudet interactionit tämän aikana. En mä oletin, että ei saada välttämättä yhtään. Ja palaillaan seuraavan snappitallenteen parissa, että kiitoksia seurasta ensi kertaan. Se on morjes!